Hei vaan kaikille, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään olisi uutta testivideota, nimittäin Teho. Kyllä, Teho on laatinut uuden energiajuoman meille testattavaksi. Teho Passion hedelmä sitruuna BCAA juoma, eli sokeriton juoma. Tämä on ehkä vähän tällainen niin kuin Nokon tyyppinen, koska tämä on BCAA-juoma, sokeriton sellainen, niin kuin nämä Nokko-juomat myöskin. Joten mulle tulee saman tien mieleen tällainen niin kuin Nokko-tyylinen juoma ja tässä ei niinku kaloreita oo ja näin poispäin. Tässä tölkissä on vähän tällainen erikoinen juttu, että nimittäin tää on ihan niinku näette harmaa tölkki. Ja mä uskon, että koko tää tölkki on harmaa, mutta tähän on vaan pistetty tällainen niinku liimalla tällainen niinku lappu tai tällainen sinetti. Niin kuin tästä näkyy, että tää on ihan tällainen, koko tölkki on ihan harmaa, mutta tähän on pistetty vaan tää sinetti päälle, mutta erikoisen näköinen juoma. Mutta tää on designi ihan sievä tölkki niin sanotusti 4/5 designille. Korkataan tää paholainen ja ihan katsojen vuoksi niin otin spekulaatiot mukaan tähän näin ja vähän kellertävä, ei niin kusinen kuin yleensä energiajuoma värit, mutta tärkein kohta on koittanut, nimittäin makutesti. Tuoksuu todella vahvalle Pohjanmaan kautta. Mä oon hieman vilustunut tällä hetkellä. Viime viikolla oli loppuviikosta kurkkukipua. En tiedä vaikuttaako se. Toivottavasti ei vaikuta, mutta näin niin kuin yleisesti ottaen tää maistuu ja muistuttaa todella paljon nokkojuomaa. Ihan perusnokkojuomaa, että niin kuin, onko se tää niin kuin, jokaiset niin kuin BCAA-juomat, niin onko niissä se sama niin kuin sivumaku. En tiedä siitä, koska en ole juonut paljon tällaisia Celsius, Nokko ja vastaavia juomia, mutta tässä on tää niin kuin sivumaku ja tää perus niin kuin nokkomaisuus, niin maistuu ihan samalla tavalla tässä Tehossa kuin kaikissa muissakin. Mä en nyt ole ihan hirveän suuri fani tällaisista BCA-juomista. Nää on ehkä tarkoituksena enemmän olla tällaisia niinku sporttijuomia ynnä muuta, mutta en mä niinku näe, miksi näitä joisi niinku sen maun kannalta tai maun takia. On nää aika sillai laimeita ja ei oikein ole se niinku maku, se makuelämys ei ole niin spesiaali näissä juomissa. Tehon nokkojuomalle, Passion hedelmä sitruuna juomalle 2,5/5. Korostan, tää arvosana ehkä tulee enemmänkin siitä, että mä en yleisesti ottaen, niin kuin sanoin, tykkää tällaisesta BCA-nokkojuomista. Mutta nokkojuomaksi ihan ok, 2,5/5. Teho, en olisi uskonut, että Teho tällaisia niin kuin BCA-juomia alkaa tuottaa markkinoilla, mutta näköjään sekin päivä on koittanut. Kiitos, että katsoit tämän videon. Ensi videossa on luvassa Liiga Fanit tier list video, sitä ollaan pyydetty ja se on tulossa vielä tällä viikolla myöskin. Mutta tähän väliin halusin tehdä tällaisen testissä videon, kun eilen tuli City Marketista bongattua toi Teho-juoma. Mut joo, tää on tää video tällä kertaa. Kiitos, että katsoit videoa ja hyvää jatkoa sulle. Moro vaan!